Juki! Jato! Eiks tähän mahu vielä? Tää on aika hiljas kanssa. Mä voin viedä toiselle puolelle. Eiks tähän... Topi, millä mietteillä peli? Millainen peli tulos Tappara vastaan? Sä voit kysyä tuommoista kysymystä. Voin. Just kysy. Mun pitää keskittyä. Henkka. Tää on ihan ollut vittu mun haastattelu. No Toppari, mitä ylioppilaskirjoitukset meni tänään? Tosi hyvät, varmaan tuli äälle. No niin, ja tota, millä mietteellä, onko eka kerta Nokia-areenalla? On itse asiassa eka kerta. Millaisia odotuksia? Ei se kuule, jos se puuttuu. Otetaan 3 pinnaa ima. Erittäin hyvin sanottu. Ja Brad, onko jotain lisättävää? Ei lisättävää. Mitä mietteitä, niin kuin, onko tuolla Topparilla vielä vähän harjoiteltavaa näissä mediahommissa? On, isosti. Siellä on meidän TikToks täällä. Mitä Jassi? Ei mitään. Tampereelle taas. Chillisti, ei mitään. Mitä äijä yleensä käyttää nää pelimatkat hyödyksi? No aika paljon kuuntelen musiikkia ja tota, sit kattelen Netflixiä, YouTubea ja kaiken näköistä. Joo, no. Ei mulla muuta. What's up, Bardo? How you doing, Chuki? Good. Lepo, miten menee? Ihan hyvin, ihan hyvin. Hyvä. Oliko se Eertsi pois ihan paskuma koko ajan? Mitä Bobi? Alkulämmöllä. Loistavaa. Ja sit mennään tänne, missä kaikki taika tapahtuu. Nyt on tyylikästä. Oi oi oi. Kyllä täällä kelpaa. No Hade, onks tää mitään verrattuna Iskuareenaan? No vähän vetää vertoa, mutta ei ihan. Samaa mieltä. Mitä se kuvaa älä? Kuvaa vlogi. Vlogi. Match day. Sä oot käynyt tässä nyt tän Rajan lukutaidon kokeen läpi. Kamera ei jossain mitään. Ei mitään kerrottavaa. No Brady, mitä mietteitä tästä hallista? No on kyllä aika hieno halli, ettei. En oo Suomessa tällaista ennen. No joo, ei tää mikään Iskuareena kuitenkaan. No ei, mut siellä on kuitenkin paremmat fanit.
No mitä? Pari valjakko. Millä odotuksilla illan matsi? No ei tässä vaiheessa mitään kummempaa. Valmistautuminen käyntiin. Kyllä. Ihan perusmetodeilla. Miten meni bussimat? Pikku torkut siinä, kuppi kahvia, paskoja juttuja ja tota, niin, musiikkialaa. Se on voittajan resepti. Se on. No Lepo, monta aiot heittää tänään? Katsotaan, ei oo luvalla mitään. Yeah, maybe you should stick to hockey, guys. No niin, täältä löytyy maalivahtivalmentaja Toni Pasuri. Niin, ootko Pasu koskaan syönyt mustaa makkaraa? Olen. Eikä välttämättä mene ihan niinku, varsinkaan niinku makkaroissa kärkeen, mutta olen niinku syönyt. Joukkueen kovakuntoisimmat äijät painaa siinä. Näitä on vanhakuntoisimmat ja vanhimmat. Chucky, how do you feel about the facilities of the Nokia Arena? They're pretty nice. Pretty nice. Pretty big arena. Ready to play. Exciting time. Yeah. How many points today? 3 points as a team. Yeah, that's a good answer. Vakaalla kädellä. Always last one in the bus. Always. Taking care of my body and my mind. Yeah. Kiitos, Jukki.